Siellä ollaan tutkimusmatkalla. Ne lähtikin porukassa. Yksi tulee vähän jälkijunassa. Äiti, pääsetkö tätä pois? Äiti, otat se video. Otetaan vähän video pennotin leikki. Äiti, voitko päästä nyt pois? No, voisiko Miisa vaikka nostaa? Joo. Kiva, nyt meni minun käsi. Hauskasti eikö leikki? No niin, ne vähän aloittaa jo leikkimään. Sieltä tullaan niin onnellisia. Jes! Niillä on kuuma. Joo. No varmasti. Kohta lähdetään kauppaan. Pitkääköhän ne vähän aikaa pyörii? Onko kaupassa kylmempi? No kyllä siellä varmasti on vähän kylmempi. Mitäköhän heinää ne mättää sieltä. Ajattelin tätä minun pipiä. Minäkin ajattelen, jos minä kuvaan nyt vähän videoa. Joo, äitikin ottaa vähän video. Varmaan jotkut henkilöt... Varo Miisa sit se keinukka. Äiti, tuleeko enää meille ketään vieraita? No ei meille tänään ei nyt tuu ketään vieraita. Tänään pakkaillaan. Huomenna on minun synttärit. Ei taida vielä olla siusynttärit huomenna, mutta taitaa olla ne. Annin. Ne on lauantaina. Huomenna tulee se Outi-täti teitä hoitaa.